takaisin. Mm. Wow. Eli siis tämä on ihan peruslaike, mutta hyvin viljelty. Joo, joo, niin perunakin, jos perunaa käyttää, jos hankkii tämmöisen luomuperunaa, niin eipä niin vääntelikään mahoja ja muuta. Että, onpa jännä. Että perunassa on niin suuri ero, miten se viljellään. Wow. Että, ihan sama mehukkuus kuin tuossa valkosipulissa. Joo, en pysty tuota kaupan perunasta sieltä, jos on kemiallisesti käytetty, niin mulla menee matta ihan sekaisin. Ja näitä voi tuota ihan tälläkin joskus tuolla eräreissullakin jotain matkaa ja kuoria. Ja sitä voi, voi maistaa tätä. Okei. Mitä? Häh? Ei ole todellista. Se on yhtään peruna. Minä käytän sanon tämä maahedelmäksi. Tämä on maahedelmä. Joo, maahedelmä tämä. Mä oon yrittänyt joskus ihan sinänsä saman näköistä, tai siis sama laike perunaa niin kuin syödä raakana. Eihän siitä tule mitään. Joo, tiedätkö, tämä on sillä niin kuin perunan suurin pahis tulee siitä viljelytekniikasta. Että tämä, että, mitä ihmettä? Joo. Ja siis tämähän on ihan tämmöinen pehmeä, tämmöinen niin kuin vielä pehmeämpi kuin noin muut juurekset. Yleensä peruna on semmoinen tosi kova yrittää syödä raakana. Joo. Ihana rapsakka. No tiedätkö, että nämä on aivan... Sipsejä. Sipsejä ihan tämmöisenä, että ei niitä tarvii... Oho. Oho. Mm. Tässä voidaan saada, kun perunasta vietää niin pahiksena, mutta... Okei. Eli miten sitä on viljelty eri tavalla kuin se marketin peruna? No, kun on karjaa talossa, niin sitä komporttia jo. Joo, komportti. Sitä on tätä halanneet niin monet kastemaut ja kaikki muut. Että ne tulee siitä, että sillä on ekologinen maa, niin se, niin kuin mekin, jos meitä kohdellaan huonosti, niin me ollaan huonosti. Mutta perunahikku se saa onnellisena kasvaa, niin tämmöisessä ekologisessa maassa niin tulee semmoinen onnellinen peruna. Huhhuh. Tämä on niin varmaan isoin ero, mitä mä jotenkin, tai siis en olisi voinut ikinä kuulla. Jos vielä olisi vanha maatieslaike mulla tähän sattunut olemaan, niin vastattu olisi, että ihan ihmeessä ollut, että miten tämmöinen peruna olla. Se on punakuorinen ja se on 100 vuotta täällä viljelty. Mutta onko siellä mitään tekemistä sen tavallisen Lapin puikulan kanssa? No tiedätkö, että se on niin semmoinen lähisukulainen, niin kun on molemmat puikulat. Mutta se puikula, se punapuikula saattaa 30 senttiä pitkäksi kasvaa. Että no. Se on niin kuin, miksi sanotaan sitä, mitä nykyään? No bataatti tai maniokki. Se on vähän niin kuin bataatin mallinen. Että minä olen joskus sanonut, että se on Lapin bataatti. Okei, Lapin bataatti. Wow. Että minusta tuntuu, että meillä on paljon opittavaa, että ihan ruokapuolella, että ei muuta kuin, tässä on tutkimusrahaa, mutta kun luomu ja tämmöinen ei saa tutkimusrahaa, että meidän on itse ruvettu, niin kuin minä teen koko ajan tutkimuksia ja levitän tietoa siitä, niin kuin tässäkin pöydässä minä Helsinkiin lähtee tietoa tästäkin viljelytekniikasta. Tämä lähtee suoraan Helsinkiin, mutta niin se on, että kun edelleen on, just esimerkiksi mun kaveri kertoi, että oli joku HSL, Helsingin tämä, mikä liikenne, tämmöinen. Mm. Ja sitten niiden piti saada tietoa asiakkaille, että jotenkin, että älkää näyttäkö niitä merkkejä jotenkin näin, vaan näyttäkää näin, jotta se bussikuski näkee ne paremmin, tai joku tämmöinen. Mm. Niin siinä kesti ihan hullun kauan, että se pitää tehdä jonkun byrokraattisen prosessin kautta, että ei voi vaan ottaa niinku kuvaa ja kirjoittaa tekstiä ja laittaa sinne HSL:n sivulle. Mm. Että tavallaan niinku ne vanhat rakenteet on tottunut just siihen, että pitää olla aina joku, pitää ensin saada joku hullun prosessin kautta joku tosi iso rahoitus ennen kuin voi tehdä niin kuin yhtään mitään. Mm. Ja sitten meillä alkaa nykyään olla tämmöisiä kännyköitä ja tälleen. Niin me voidaan tämä tieto pistää maailmalle saman tien. Ja sitten tavallaan se yhä useampi ihminen niin ei ole enää silleen, että menikö tämä nyt protokollan mukaan. Mm. Vaan silleen, että hei, toi on hyvä tieto, toi on hyödyllinen tieto, mä otan sen käyttöön. Ja uskottavuus, että nyt on tämmöinen, mikä saa rahoituksia paljon, niin ei ihmiset usko siihen, kun siinä on valtava bisnes takana. Että nyt on semmoinen tutkimus, mikä tehdään täällä maaseutuolosuhteessa ja pienellä rahalla, niin tässä on semmoisen uskottavuus sitten, että siinä niin kuin mennään suoraan siihen, että ihminen voi hyvin ja on terveyttä ja sitten luonto voi hyvin, tämmöinen, että sillä niin kuin tämmöinen, mietin, että ihan turhaa rahaa syvetään noihin tutkimuksiin, mitä tällä hetkellä isoja. Että jos näihin luomututkimuksiin, niin vasta tämä hyppäisikin harvoisen eteenpäin, että täällä ei viljeltäisikään muuta kuin luomua. Joo, just näin. Kyllähän niin kuin koko ajan se skeptisyys sitä niin kuin semmoisen ison rahan meininkiä kohtaan lisääntyy, ja enemmän ihmistä alkaa huomata, että parempia juttuja tulee ihan vaan niin kuin ihmisiltä toisille ihan suoraan.
Ja silloin kun siihen ei tarvita niin isoja kustannuksia, niin silloin voi puhua paljon vapaammin. Ei tarvitse miettiä, että miten tämän kännykän rahoittaja nyt ajattelee tästä, koska se. Mä itse maksan tämän kännykän. Joo, Facebookihan tekee semmoisen mullistuksen, nämä, että silloinhan on jo tavallaan hädillä eduskunnan päättäjät ja sitten tämmöinen kansanterveyslaitos, että ne saattaa meiltä lyödä tämmöisen oikeuden keskustella ja muuta, mutta se tarkoittaa sitä, että tulee semmoinen kapina, joka ajaa heidän hallinnon kokonaan nurin. Itse olen nähnyt, että minuakin on rokotettu tässä, on viranomaiset hyppinyt ja siellä on niin monet viranomaiset poliisit tänne tullut ja lyönyt nurkkaan ja muuta. Että mä sanoin, että tämä ei ole oikea tämmöinen elämäntyyli, että joka erilainen elää ja yrittää täällä bisnes. Tämmöistä ihmisen terveyteen vaikuttaa, niin sitä ruvetaan ronkkimaan tällä lailla. Joo, se on ollut niin kuin tosi tiukassa kontrollissa tavallaan se vanha systeemi, että miten asioita saa tehdä ja miten ei saa tehdä. Ja nyt siihen vaan tilanne nousee niin kuin joka paikasta semmoinen, että aletaan tehdä asioita paremmin ja ei sitä kaikkea voi mitenkään painaa alas. Ennen kaikkea meillä on vastassa se, että meillä on terveydenhoitojärjestelmä tulee romuttumaan ja tai sitten sinne tulee averilät johot ja me ruvetaan lähteä, ja sitten meidän lääkebisnes tulee häviämään. Että silloin on meillä luonnon yritys on kaikki täällä molemmina jo tuotantoja. Näitäkin myydään koko ajan asiakkaille, joka hakkee. Vähän tätä pöydän alta myyntiä nyt. Ja hunajahan se on 60 bakteeria vaikuttaa, niin ei niin hyvää lääkettä voi olla kuin hunaja tämmöisessä ihmisterveyteen vaikuttaa. Sitä on niin hyvä kapata tuota hunajaa, niin ei löydy mistään niin arvokasta lääkettä. Sitten siihen halakoseen tuli lisää. Joo, minäkin rupen syömään nyt.